Gentlemen, listen up. We are standing on a sacred grave. Mitähän ne siellä oikein kaipaa? Onks joulupukki kuollut? Uskot sä tyhmä vieläkin joulupukki? Kato näin. Oikee joulupukki. Se antaa tuhmille risua niin, että... Kauhee aamu. Kiertän pitkin pitäjää. Ihme juttuja. Olisiko toi hemppa kotona? Vai ei? Kaikki muut on viety. Seismisiä tutkimuksia, paskanmaille. Täällä on kaivettu jotain. Mitä helvettiä täältä nousi? Don't you understand? It still has a pulse! Tuli vieraita korvatunturilta. Se ei ole ihminen. Se ainakin tuntee sut. Se on joulupukki. Nyt se tulee päälle! Go down! Mitä sä nyt meinaat? Meillä on täällä pukki myytävä. What do you want? $85,000. Mitä helvettiä tää tapahtuu? Isä, anna se viedä mua! Santa is going to find out who is naughty or nice. Rauhallista joulua.